Joo, mun eka koulun oli Mouhjärvellä Tervamäen ala-aste. Ja tällaista siellä oli. Tässä on itse asiassa mun ensimmäinen koulupäiväni. Siellä minä olen mennyt koulutaksilla kouluun. Ja tässä oli vanhoista luokakuvista ja tuolla luokakuvissakin oli monta luokkaa aina kerrallaan, kun koulu oli niin pieni. Ja siellä minä. Siellä oli siis koko koulussa about 30 oppilasta, parhaimmillaan muistaakseni joku 32. Niin aika pieni, pikkuinen kyläkoulu, mutta aivan mahtava koulu oli kyllä ja sitä ei nykyään edes ole. Se on lopetettu, mutta hyvää aikaa tuli vietettyä siellä koulussa. Kyllä. Etiäpäin.